monelle leuanvedossa nimenomaan tuo viimeinen vaihe, kun puristat leuan sinne tangon yläpuolelle, on se kaikista haastavin. Tällaisella harjoituksella saat treenattua nimenomaan sitä viimeistä veto-osaa ja saat muuttuvan vastuksen tämän kuminauhan kanssa. Eli kumppari kiinni tuommoiseen suht painavaan kahvakuulaan tonne alas ja sitten vielä tuohon vyötärön ympärille. Ja lähdet ottamaan ihan normi leuanvetoa.